miten sitten tietysti tuossa kolmannen erässä nähtiin aika ikävä tilanne, tilanne merellä, Valtteri Meren kohdalla, niin mitä osaat sanoa siitä? Mikä tällä hetkellä tilanne? No ihan tarkkaan en tiedä, mutta rannevamma. Sanotaanko näin, että isossa kuvassa niin suosittelen kyllä pitää rannesuojia. Tuossa NHL oli yksi samanlainen, samantyyppinen loukkaantuminen ja tiedä hänen niin kuin tämän tilanteen vakavuutta, mutta verta kuitenkin sen verran tuli, että jos haluaa niin kuin terveyden kanssa niin kuin, tai siitä pitää huolta, niin kuin kanttis hommata. Aika monella meidänkin pelaajalla on tuolla, mutta Merellä ei ollut ja veikkaa, että jatkossa on, että tämä on kuitenkin vain jääkiekko.